on pohjan tähden alla. Suomen suosituimpiin iskemälaulajiin kuuluneen Kari Tapion eilinen kuolema yllätti ja pysäytti hänen läheisensä sekä suuren ihailijajoukon. Kari Tapion pitkä ura jäi monen mielestä kesken, sillä hänen äänensä oli paremmassa kunnossa kuin koskaan ja intoa työntekoon olisi vielä riittänyt. Otsan laivaa päällä rauhattoman vee. Päivän uuden jälleen kohtaan myskyineen. Kari Tapion vuosikymmeniä jatkunut laulajan ura loppui saappaat jalassa kesken keikkaputken. Kari Tapio ei 65 ikävuodestaan huolimatta aikonut eläköityä. Hän ei koskaan halunnut jäädä eläkkeelle, vaan halunnut intohimoisesti tehdä lauluja esittää. Vainion yhteistyö Kari Tapion kanssa alkoi 20 vuotta sitten laulajan puhelinsoitosta. Kari on nopeiten toimittua mies. Hän tuli sitten samana päivänä ottaa poika tee sopimus. Ja sitten mä tein sopimuksen, että poika anna kynän. Mä sitten anna kynän, että lisätään tähän yksi pykälä. PS, raastuvassa tavataan. Ja koska ne raastuvassa tavattuvaa tehtiin niin kuin pitkä yhteinen retki. Sen tietää vain yksin suomalainen. Manageri Joona muistaa kulkeneensa isänsä kanssa keikkamatkoilla ja 3-vuotiaana. Isä luki iltasatuja. Nämä perinteiset meininkin, eikä luke nakkinakuttaa ja mulle, että mä niinku mukavasti nukahdan ja en tietenkään nukahtanut. Mä leikin nukkuvaa, että kun faija lähtee, niin mä vähän hiivin vähän myöhemmin perässä, kun se aloittaa, että mä kuulen soiton. Niin sitten mä hiivin keittiön kautta sinne ravintolaan ja pyydän jätkit siitä ja sitten meidän kannustat, hyvä faija, hyvä faija. Kari Tapion levyjä nauhoitettiin viime vuosikymmenet täällä Helsingin Pasilassa Studio Popissa. Ja ikään kuin me ollaan nyt Karin pyhässä kappelissa täällä näin, niin meillä on täällä huippuäänittäjä, huippumiksaaja ja Jorma Hämäläinen. Hän oli siinä vieressä suunnittamassa tutkimassa joka nappulan vääntöä. Läheiset kuvailevat Kari Tapiota ahkeraksi, nöyräksi ja kunnianhimoiseksi mieheksi, joka ei peitellyt yleisöltä vaikeuksiaankaan. Ei hänellä helppoa koskaan ollut, ei hän koskaan sitä kieltänytkään, mutta hän käänsi ongelmatkin voitoksi. Ja jokainen suomalainen tiesi, että tässä on meidän oma poika, että hän ei ollut sellainen kiiltokuva. Nukkevaan. Hän oli meidän oma suomalaisten aito sankari Kari Tapio. Et ihmiset se niinku vaistui sitten, että hän on niinku, että semmoinen, mihin oikeasti voi luottaa. Hänen tulee ja hän tosiaan kuitenkin, että hän jokainen tiesi, että vaistui sitten, että hän yrittää aina parhaansa. Ensi vuonna niin vähän katsoisi niitä arkikeikkoja, että niin kerkesi elääkin sille, että niin kuin vaikka käydä ongella ja kalassa. Ehkä enemmän semmoinen pohtia, että niin kuin mietti niin paljon liikaa toisten huolia ja sellaisia. Ja sitten se niin kuin asia, että jotenkin meitä jalkaisi ehkä yhdistää se semmoinen impulsiivisuus, semmoinen luonte, että se asia pitää hoitaa nyt heti. Kari Tapion orkesteri oli perheyritys. Pojat Jiri ja Jani soittivat isänsä orkesterissa ja nuorin poika toimi managerina isälleen. Kun me ollaan oltu niin koko ajan tekemisissä rundi ja näin poispäin ja mutsia, faija ja proidit silleen, niin kuin, että me ollaan yhtä suurta perhettä koko aika, niin jossain kohtaa totta kai tulee vähän vääntöä myöskin faijan kanssa ja proidien ja mutsien kanssa, mutta se on vaan rakkautta. Vaimo Pia seurasi mukana keikkamatkoilla. Matkat mestari ajoi itsepintaisesti itse. Kai se on vain sen pinttynyt tapa ja semmoisia vanha-aikaisia juttuja niin paljon, että niin kuin vanha-aikainen kilometritaulukko. Lavalle meneminen jännitti aina. No niin, paljon kädet ristiin ihan takana, että mä menen. Että mikä minä tähän ammattiin, miksi mä halusin tehdä pelkäämään? Kyllä se aina jännitti, että jos nyt tässä voi niin kuin telkkarissa sanoa, että joka kerta, aina kun alkusoitto, menee lavalle, jos mä avaan soveen, että kun se menee sinne, niin missä vaiheessa bändi jo soittaa, niin että kyllä se aina jännitti sitä. Mutta ilman sitä jännitystä niin ei ole semmoista tulkintaa, että sehän on selkeä homma. Kari Tapio kunnioitti vanhoja mestareita edeltäjiään, Olavi Virtaa ja Tapio Rautavaaraa. Nyt hänen perintönsä jää elämään. Uusista mestareista muun muassa Ville Valo tunnustaa kunnioittavansa Tapiota. Aina tulee uutta polvia, aina tulee uusia kuulijoita. Pojille jäi mieleen yhteinen vierailu Yhdysvaltojen Sun-studioilla, jossa ennen heitä olivat levyttäneet Elvis Presley ja Jerry Lee Lewis. Sain ekaa kertaa säästää faijaa rummulla ja sitten sain niinku
sen hetken kokea, kun se niinku vinkkaa silmää, että on hyvä moodia ja näyttää peukkua, että nyt niinku toimii, että toihan liimaa toi komppi tossa, että voi tukeutua, ja sitten mä näin, että nyt se nauttii ja tulkita. Ilkka Vainio hyvästeli ystävänsä eilen. Hän otti samalla talteen Kari Tapion kaulassa roikkuneen ristin, aivan kuten sovittiin. Mä tein ristin, niin Kari kävi teettämässä isomman ja sanoi, että näytti, että hänellä on nyt tätä. On hieno että sä oot tän, jos hän lähtee aikaisemmin taivaaseen. Laulaja uskoi Jumalaan ja seuraavalle levylleen hän olisi halunnut laulaa hengellisiä lauluja. Viimeiseksi tallenteeksi jäi Helsingin kulttuuritalon marraskuinen konsertti. Hän lauloi paremmin kuin koskaan. Se on uskomatonta hänen niin kuin kehityksensä, miten että hän koko ajan vaan kehittyy paremmaksi ja paremmaksi. Katon yleisön reaktiota, kun ne silmät palaa siellä innossa laulaa mukaan, että olen suomalainen. Musta se on hienoa, koska minä olen suomalainen. Ja sudetti savolainen vielä sen päälle. Se on niin kuin tupla. Varmaan se, että kuinka semmoinen, että ajattelin vaan hyvää kaikista, että missä tapauksessa, että aina niin kuin asian tapana järjestyä, että ehkä se asenne. Kari Tapio myös sanoitti omia laulujaan. Tekstejä olivat muun muassa Valoon päin, Myrskyn jälkeen ja Juna kulkee. Se aina jatkaa kulkuhaa. Enää mestari ei saavu studiolle. Semmoista taiteilijaa kuin Kari Tapio toista ei tule koskaan Suomeen eikä mihinkään muuhunkaan maahan. Niin kuin mä oon sanonut silloin, kun olen tehnyt semmoisen tekstin kuin isä, että niin kauan elät vaan, kun joku pitää muistona, niin Kari tulee aina olemaan meidän muistossamme. Hän on niin kuin elää ikuisesti, että polvelta polvelle, että hän on johtokunnan mies. Kari Tapio siunataan joulun alla. Kaikki se karisma, mikä Fatsissa on vaan, että sitä ei mun mielestä, niin kuin sitä karismaa ei niin kuin oteta, vaan se on, niin kuin, se vaan niin kuin on. Paljon jäi tekemättä, mutta paljon tuli tehtyä, että kyllä teki